Kerrotaan pikkuinen antavaana Raikuja Akkuoli, kilpailu numero 8, nimimerkillä MM King, ei muuta kuin tsemppiä, mennä. Tässä on rock-asennetta ja Letti lähtee elomaan heti ennen kuin biisien lähtee käyntiin. Tässä on fiilistä tässä esityksessä. Siitä aplodit päivän ensimmäinen kolmi hyppy lavalle. Lavakin kestää juuri tämän täällä. Tässä on rock'n'roll asennetta. Ilmeisesti tyttöjä alkaa tulemaan tänne lavan eteen, koska MM King esiintyy täällä sitten äänellä rupeaa kalenteri ilmeisesti pikkuhiljaa täyttymään myös näistä naisten puhelinnumeroista. Sitten isot aplodit Benjamin, erittäin hieno veto siihen sitten, loistava, loistava. Kitarakin pyörii siellä kun kurni kaari. Kiitos, tulee hake peli.